mitäpä veijarit tietää. Minä tiedän sen verran, että kello on 7 iltapäivällä. Illalla. Ja vituuttaa. Mä oon tosissaan lentämässä 2 päivän päästä Darwiniin. Ja mä oon koittanut myydä tässä meidän kamoja ja skeittilautta ja kaikkia työkaluja. Tänään sovin eilen kaupat yhden jantterin kanssa, semmonen nuori jätkä. Tahto ostaa meidän työkalut. Se kaikkea kyseli hirveän tarkkaan, että mitä kaikkea ja onko tälle ja näin. Ja sitten lopulta sovittu, että meikä tuon ne tuonne keskustaan sille jätkälle. Kello 4. Okei, meikä soittaa sille 3 aikaa, että mä lähden nyt tulee, että nähdään sinne 4. On siinä 3:50, laitan kuvaa, että mä oon tässä kohtaa, tän näköinen jätkä. Se sanoi, että joo, mä oon siinä ihan justiin. Venailen, kello 4. Se laittaa meille kuvan. Onko ne ruumiimeisselle tämmösiä? Sitten mä että ei, kun ne on tämmösiä. Sitten se on silleen, että aa joo, että mä tarvitsen tämmöset ruumiimeisselit, että sori. Ihan samanlaiset ruumiimeisselit, mitä se tartti. Eri väriset vaan tyyli. Siinä vaiheessa fiilis silleen, otan vittu bussin täältä peräaukosta keskustaan. Maksan siitä tietyn summan rahan, kannan työkalut messissä. Niin ei noin voi tehdä. Ei tuo oo ok. Siis laitan sille viestiä vaan saman jälkeen. Mä tulin tänne East Lakeista myymään sulle nää kamat. Ja nyt sä kysyt niitten merkkiä. Oot sä tosissas? Eli oot sä ostamassa vai tuhlat sä mun aikaa? I'm really sorry. I'm actually sorry. I feel bad. Se toi ei oo vaan semmoista, mitä sä voit tehdä ihan oikein. Se toi on niin, niin vitun kiinalaista, mitä tolleen. Se on niin ajattelematonta. Se, noi työkalut maksoi $50, jotain 30 euroa. Siis iso kasa kaikennäköisiä ruumiimeisseleitä ja vasaroita ja mittanauhoja ja sun muita. Siis, vaikka se et ois vittu tarvinnut niitä tuossa vaiheessa, niin se olisi todellakin ostanut ne, koska se on se oikea juttu, mitä sä teet. Siis, toi on niin syöpästä käytöstä, mitä voi olla. Siis hyi. No, meikä sanoo silleen, että vittu. En sanonut edes mitään pahaa. Vittu. Sano vaan, että noi ei voi tehdä, moro. Seuraava juttu. Miks tää tarkentaa aina ihan pyllyä tää? Noniin. Kaksituhatta tilaajaa. Joo, näin 2000 tilaajan kunniaksi, niin me puhalsin jo tuossa valmiiksi 2 ilmapalloa. Sitten mä ajattelin juo 2 kaljaa. Toisen mä join jo tuossa aikaisemmin. Tässä on tää toinen nyt. Hyvä. Sitten kolmas juttu. Nyt ei tulekaan 1 videoa, vaan tulee 2 videoa. Toinen niistä videoista. Mitä sä tiedät, haluan rakkautesi? Rakkautesi on käsitetty just niinku minulla sille. Tule nyt seuraan johtoani, niin olen ehkä ollut älä välitä siitä. Hei poika, ei puhuta liikaa. Tartun on vioria, vaihdan kehoa vasten. Tule nyt seuraan johtoani, niin tule nyt. Seuraan johtoani.
Olen rakastunut muotoosi. Ei tässä vielä kaikki. Neljäs asia. What the fuck you doing, man? Aika hyvin tarkennettu. Tarkennahan noihin. Tässä on kaksi maailman tulisinta chiliä. Ne on Nakamura Jake ja suoraan Japanin korkeimman tulivuoren viereiseltä viidakosta poittuja. Nakamura Jake ja... Näitä ei ihan joka poika pystykään syömään, joo. Enkö itsekään aikaisemmin testannut vielä, mutta kyllä mulla on kova luotto, että ei tässä mitään pahaa tule käymään. Onneksi mulla on tää kalja tässä. Mä voin sen vetää sitten. Mutta late, sulta ei pala mun lätkää. Oh. Oh. Lasten leikki. On linnun maitoa tuommoiset chilit noin. Joo, ei siinä mitään. Mitä vittua? Mahan se tuntuu. Vittu. Sitä suupolta ei oo todellakaan painvaa. Vittu. Vittu, meikä maha paha. Maha se polttaa ihan vitusti. Vittu. Kun on vähän klassista musiikkia mennä. Ja ei tää on niin paha ollut siis silleen niinku.
No, toi helpotti. Joo, ei ollut paha siis. Joo. Joo, vetähän tää ihan loppuun asti nyt. Jälkiruoksi. 2 burritoa.